Eli tässä meillä on Nissan Coupe 08. Eikö tää 3-4 vuotta ollut nyt meillä? Ja tähän on tehty ainoastaan, että tässä on PC Racingin alusta ja sitten on ovipahvit. Ne on verhoiltu Marimekolla. Et muuten täysin ihan orkkisia. Nyt olisi tarkoituksena sitten vähän hitsata. Sieltä löytyi vähän reikää ja sitten äänieristettä laittaa ja sitten vähän nyt, että tehdäänkö tonne kattoon, että maalataanko vai laittaako sinne jotain kangasta. Jää nähtäväksi, mitä keksitään. Ja sit se olisi vaan leimalle ja kovaa ajoa taas. Et kesällä tätä voi pongailla sitten pääkaupunkiseudulla tai Uudenmaan alueella. Et siinä tuli nyt Nikolle vähän hitsattavaa. Ja sit siellä on tommonen moottorikelka-akku, että pitäisi päivittää vähän isompaan. Mut muuten tässä ei ole ollut mitään ongelmia, tai ainoastaan meni vetari. Ja siinäkin oli yksi työmaa metsästää sitä, että sitten se tuli Z12. Onneksi sopii. Eikö se ollut Z12? Ei. Z11? Mutta eikö siinä ollut jotain eri mallia? Ei ollut, se on ihan sama mikä tässä on. Ai jaa, no. Mun virhe. Ja sitten totta kai joo tuulilasi. Että jos joku tietää, että mistä sellaisia saa, niin olisi ihan kiva. Että sit pitäisi ajovaloihin tehdä muutos, kun on nyt niitä Japanista. Pitäisi tehdä sitten, että kelpuuttaa tänne Suomeen ja kaikki ei räpsytä mulla aina valoja tuolla. Back in the city where the lights stay wild. Bass hit heavy, got a club on trial. Shorty too bad, got a dangerous smile. On the headline, maybe not just a stop. Pull up clean, no stress on me. Wrist on cold, neck like sea. Boys talk tough, but they fold on beat. I don't play fair, just play elite. Late night text like, where you at? Told her on the way, I move like that. No brakes, no cap, I'm built to last. She want one more round, I told her bet fast. Don't sleep till sunrise, ride with me. Lights down low, move silently. Girl, you got that fire, breathe. So don't let go, just ride with me. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Hands on me like gravity. Yeah, let's get lost in ecstasy. Champagne spill on a Balmain tee. She a 10 in the face, got the soul I need. Talk sweet, but she don't play cheap. She a queen, but she move like street. We just vibing rooftop nights. Oh, lit when we take flight. Say she love that thrill, that fight. But I'm the storm, not the light. Hopped out looking like a young icon. Gold frames on with the diamonds on. Never need love when I'm doubted. Shorty said you glow, yeah, I'm wildin'. Don't sleep till sunrise, ride with me. Lights down low, move silent. Girl, you got that fire, breathe. So don't let go, just vibe with me. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Let's get lost in ecstasy. Let's get lost in ecstasy. You the type to get me caught up in a flame. No rules, now we just play the game. In the fast lane, switching through the rain. Heart be loud, calling out your name. Do the crime, give it, run it, get a fade, move, yeah, move, yeah. Don't sleep till sunrise, ride with me. Baby, you got that fire.
Se olisi nyt kuution hitsaaminenkin ohi. Pikkasen tosta otettiin pinteeruestetta pois ja siihen päälle vähän ruosteesto maalia ja jos se nyt enää todennäköisesti se jostain tuolta falskaa pikkasen, niin pitää vielä veden kanssa koittaa käydä läpi, mistä se tulee se vesi sisään, kun tällä puolella oli vaan niin sanotusti ongelmaa, että mutta eipä se ollut kuin nyppäsee vaan. Ainut vaan, et en tiedä mikä hemmetti tuossa meidän hitsikoneessa on, että se kovalla virralla toimii, mutta tällaisella pienellä niin se ei oikein tahdo toimia niin kuin ollenkaan. Mut tutkaillaan, saatiin se nyt sentään hommat tehtyä ja auton alta massattuu ja särä tos vetäisi jo lattiamatot ja sisustaosat pesuirilla, niin onpaha kiva kasata taas. Niin. Siitä on taas hyvä jatkaa. Sitä se ei olisi mitään muuta kuin pakoputki tässä vuotaa jostain ja sit todennäköisesti tehdään sit pikkasen uusiksi sieltä. Niin olisi joskus joku hidastetöyssyä meni vähän katki poikki. Sitten olisi sen jälkeen vielä ne uudet kumit on tähän tilattu. Sitten olisi vielä tonne pitäisi tehdä projektorityyliset sisukset. Ei me väärän puolen kuviolla leimasta läpi. Sitten pitäisi tärää repiä pois ja huolto-osat olisi jo tähän näin, niin nää kun saa tehtyä. Niin. No ajatus olisi ensi viikolla mennä Amerikan Car-showhun tälle, että siihen mennessä kun olisi jotain valmista. No eiköhän tää sisustaa huomenna kasassa, että nyt on tää kuivuu kunnolla ja kummit pitäisi ensi viikolla tulla ja siitähän se edistyy. Nyt voisi alkaa sitä tekee ja siitähän se edistyy. Ei muuta kuin huomiseen. Joo, se olisi niinku kupsutikin hitsattu ja no sisustakin tuli kasattua. Eipä nähtävästi paljon tullut kuvailtua. On ihan kiva, kun nyt on kaikki ihan puhdasta. Tilattiin ne projektorihilppeet nyt tähän ja renkaat on tulossa ne. Katsotaan kunhan ne saadaan ne. Tehdään taas pikkasen eteenpäin. Sitten on vielä pikkusuunnitelmia tällainen. Katsotaan mitä sitten tapahtuu. Mutta ei se. Jatketaan tän auton perässä. Heti kun tulee lisää tekemistä. Ei muuta kuin ensi jaksoa.